Lazion huippupuolustaja Stephan de Vrieltä vaaditaan selitystä pelaajan edelliseen dopingtestiin liittyen. Hollantilaiselta kysytään, miksi hän ei kirjannut ylimääräistä virtsanäytettä. Perjantain raporttien mukaan de Vrie ei ole kärynnyt kielletyistä aineista. Topparilta vaaditaan kuitenkin lisäselvitystä hänen otettua 2 virtsanäytettä. Lisävirtsanäyte on sallittu, mutta siihen tarvitaan omat kirjanpidot. De Vrie allekirjoitti vain 2 näytteistä. Nyt tutkitaan, oliko kyse vain ihmillisestä unohduksesta. De Vrie kuuluu Hollannin maajoukkueeseen. Lazion johtotoppari on pelannut tällä kaudella 25 sarjaottelussa avauksessa. Lähde Football Italia seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futis.